Hei, meillä on pyssy selässä. Käydään sampuu pari peuraa. Viljami. Onko se tullut tänään vai koska se on? Yesterday, eilen. Hei, mennäs tonne noin. Täällä on. Oho. Oi vittu, nyt kävi huonosti. Sheriffi Rubio. No, se on Sakke Marias. Nitkahti auto. Meillä on valitettavasti pääset tästä tilannetta päälle. Kiitos, hei. Soitetaan sille Viljamille, jos se sattuisi olemaan. On se siellä. Yes. No terveys. No morjest, Viljami, sä olit soitellut mulle. No juu, kun oli tuossa vähän autot, oli vähän makkelis, niin ajattelin kysellä, että jos oot kaupungissa, niin... Ai perhana, oliks sä saanut auton nuri? No juu, pikkasen muutamakin otteeseen ollaan saatu, on ollut surkeitten sattumusten summia tänne. No perhana, miten te nyt sillai hurjastelitte? No se on vähän tämmöstä välillä, niin... Ootas, mä lähetän sulle yhden kuvan. Soitellaan uudestaan. No juu. Palataan selvä. kohta. Morjes. Selvä, hei. No niin. Oli sulla hienompi. No juu. Niin onko sulla nyt kyleellään? No tossahan se pötköttää perhana. No juu, minäpä lähden kohta tulemaan. No perhana, kiitos Viljami, mä odottelen sua täällä. Selvä, hyvä. Morjes. Hei. Ei vittu. Morjens. Haistitko vähän, niin minä tökkään. Joo, mä hyppään sivuun, pieni hetki. Perhana, kun se on kätevä toi sun auto. Se on eri auto, mutta se toimii samalla tavalla. No juu, minä tämmösen, haluaisitko ostaa tämmösen? No haluisin, mutta ei ole rahaa. Viljami kertoi, että teillä oli auto puussa. Ja meressä. Oli ollut meressä ja kyleellään ja katollaan. Ja... Mitä vittua se meressä teki? Miten sä se sinne sait? Vähän yliohjautu. Juu. Joo, vai sillä lailla. Kirras vähän enemmän se mutka kuin luultiin. No perhana, sitä on ajettu liian kovaa. Miten, onko saalista löytynyt? Ei mä kerennyt vielä edes ampua, kun mä tulin tänne ja auto pomppas kyljelleen. Joo. No, tästä on hyvä jatkaa. No mä toivon, mutta mitä sä luulet, kun mä tuolla painan sinne pikkutielle, niin tarviiks mun soittaa 2 minuutin päästä uudestaan teille? Ajat varovasti, niin ei. Mutta mie veikkaan, että 10 minuutissa vähintään soitat. No se voi olla. Saiskohan siitä toi puskuri on paha, kun se ottaa joka paikkaan. Mutta se on samanlainen tie kuin tämä, että... Irtoiskohan toi puskuri tosta, jos vähän... Kokeile sä toiselta puolelta. Aika tiukassa on, että... Vittu se lähde mihinkään siitä. Se on se rautakauppa, mikä on tuolla itäisen moottoritien varrella. Joo, se iso kauppa. Joo, juutuuli, mutta missähän kohti se mahtoi olla? Meet siihen ovelle vaan katsoa, niin kyllä ne näyttää. Joo, kyllä sieltä mä oon hakenut, mutta eihän kato, kun mä oon unohtanut missä mä kävin. Hyppääpäs autoon. No käydään. Ota mä sammutan ton moottori, sehän hajoo, eihän siinä tunnit riitä. Ei jos mä tuun perässä, niin mulla ei auto jää tänne metikköön. Nyt mennään. Siinä oli puuma. Valkoinen. Oi vittu! Vittu.
Vittu, nyt kävin. Miten tää nousee ylös, hei? Vittu. Oi, vittu. Terveys! Morjes! Halo! Jäitkö sinä? Ai sinä oot siellä? Kuuluuko? Juu. Juu, mihinkä se taksi meni? No vittu. Ei se taksi. Ei vittu, tuossahan se muuten on. Miten se nyt näin? Tossa se on. No juu, mutta miten se sinne päätyy? No tuolta mä tulin. Ja tuonne siihen menit. Kyllä. Ja Viljami ei kuulu, kun mä sanoin, että hei jarruta, pysäytä. Ja se voi ottaa tuon taksiin tänään on jossain. Anteeksi, mä oon vähän pöyristynyt tässä, ei oikein pysty Mulla puhumaan. on MDT mukana, niin mä en voi hinauttaa sitä. Kyllä tää on aika pöyristyttävä tilanne. Miekin on kyllä tuosta mutkasta lentänyt ihan samalla tavalla. Oliko teillä vähän samanlainen tilanne tuossa päivällä? Ei ollut tänään, mutta... Kuin nopea se tuohon mutkaan meni, että niin jos vähän hiastaakin tietenkin. Morjes, Viljami. Juu. Se meni sinne. Mitäs veikkaat, Viljami, on tuo taksi ajossa tän? Mie veikkaan, että... Minä juuri tuota Ois... sisätilan lämmitinkö kannattaa laittaa. Kyllähän tuo taas ihan vituiksi meni, että... Ois pitänyt ehkä meidän kyytiin hypätä ennemminkin. Ois ollut taksi tallessa. Juu. Oiskohan teiltä saanut kyydin tonne kaupunkiin kenties? Joo. Juu. Eiköhän niin. Ei vittu mä saa. Kirkas on vesi kyllä, että hyvin erottu tuo taksi. Juu. Jätket, tuliko siinä mutka jossain vaiheessa? Juu. Juu, oli siinä on No aika jyrkkä mutka tuossa. Perhana! Ja sieltä mistä minä tulin. Juu. Täällähän nämä jäljet, näkyviä jälkiä. Oi. Mä veikkaan, että jälkiä ei näy ilmassa saat. Niitä ei oo. Näikö siitä ei siis? Mä katsoin tosta taustapeilistä. Ei vittu. Niitä ihan lentäen mentiin. Juu, minä alun perin ajattelin, että mä olisin autosta kepsillä näyttänyt sen siellä. Lopputulos on ollut silti sama. Se oli varmaan joku tekninen vika, koska ammattimies ei kyllä tolla tavalla putkaa Oliko siellä ollut asiakaskyyti? Siinä on sullakin selittämistä. Onko sulla toista autoa? Joo, on sakellaan yksi vielä. Niin mietikin, kun Daisy hirveeseen nauruun parskahti yhtäkkiä. Heitä. En, kun mä
aloin melkein itkeä, kun säikähdin. Ei tää mikään naurun, ei tää mikään naurun asia oo se. Mulla on koko... Sitä mä just, että mä säikähdin niin pirusti ja sitten Viljami ei saa selvää, mitä mä sanoin. Mulla on perhana koko bisneskin tossa autossa. No niin. Kaikki 800 €. Se Mä bisnes olin on nyt pohjas. enemmän huolissani sun niinku terveydestä, että pääsitkö sä pois sieltä. Ei, mä oon vanha vapaa sukeltaja, ei mulla ole mitään ongelmaa ton veden kanssa, mutta mun auto ei. Juu, se kannattaa nyt defa laittaa hönkimään sinne yöksi, että se vähän kuiva. Perhana sentään, täytyy huomenna miettiä, miten sen saa sieltä pois. Onko toi muuten laiton pysäköinti, jos laittaa tonne järven pohjaan? Mietin, Sinä- että... Vähän se vähän on. Muistatko laittaa niin kieko? No, perhana... Laitatko ovet lukkoon? No, en kyllä laittanut. Joo. Ei sitä varmaan sieltä kukaan varasti. Vittu, mä nettivinkkaan sen poliiseille, jos ne hinauttais sen vaikka varikolle. Juu, kyllä ne varmaan kaupunki se hinauttaa sieltä. No, tietääpä ensi kerralla, että varoituna mutkaa vähän. Vittu, musta tuntuu, että pito ei... Pito ei Kaikki ihan tainnut hyvin. riittää. Missä sun auto on? Tässä se on. Sä tulit ihan oikeaan paikkaan, se on just tässä. Koitahan pitää tämä niinku kuivalla Ei maalla. vittu, Niin. ei se täällä ole. Ootas, mä laitan... Katsotaan se. Mulla on vahva tunne, että se on tuolla. Kuka toi on? Ja, vittu, mihin mie ajaa? Tuossa se on tuo ukko, tuossa on. Käypä kysele, että olisiko Ukola auto. Ei se vittu tää. Ootas mä... Juu. Ei täällä enää montaa varikkoa ole, mistä käyn. Mennäs tonne. Siihen se on, kato, kodin vieressä. Mä en kato vielä tunne tätä kaupunkia niin hyvin, niin kato tää. Näitä. Juu, se huomattiin. Nythän se... Joo, se on hyvä alku taksikuljettajan uralle. Helvetin iso kiitos, ei kyydistä. Ei mitään. Ei mitään, osa-autot auton takia. Joo, toivottavasti se tulee kuntoon. Joo, tuu vaan kyytiin, jos haluat vielä. Ei mun piti laittaa toi